Alkoi hurina. Nyt mentiin. Pyöriminen alkaa. Sinne meni kummitusjuna, Vekkula, buffetti, lintsiburgeri, linnunrata, maailmanpyörä, kummitusjuna, Vekkula. Outs! Nyt lähetti. Aika haipakkaa on. Tuntuu aika... Nyt tää nousee ylös. Hehe. On tässä jotain samaa tuntuu kuin vanhassa kun Enterpriseissa oli, mutta tää on tällainen avomalli, niin tää on aika viimainen. Wow. Nyt mennään ihan ylös ja nyt suoraan alas. Taas suoraan ylös. Oi vitsi. Tässä pitäisi olla vähän paremmat jalkatuet, että... Oi. Pää alaspäin välillä. Oi. Jaha, nyt oli jotain ilmakuoppia vissiin tuli. Turbulenssia. Laite laskeutuu alaspäin. Tällaista kyytiä antaa Kehrä. Lentsin uusi laite, joka veikkaan, että tätä ruvetaan kutsumaan vanhaksi kunnon Enterpriseksi. Pyöryttää. Nappi loppuu pyöryttää. Oho. Hauska vekoti, täytyy sanoa. Tähän on pakko tulla kesällä uudestaan. Turvavyörit ja ulos laitteesta. Hyvät kyydit se antaa.